Homeet ovat mikroskooppisia sieniä, jotka kasvavat eloperäisessä, mutta kuolleessa aineessa. Kukaan ei tiedä tarkkaan, kuinka monta homesienilajia on olemassa, mutta arviot vaihtelevat kymmenistä tuhansista, jopa yli 300 000, toisten mielestä yli 1 miljoonaa. Joka tapauksessa tästä joukosta ainakin noin 500 homesientä on tunnistettu mahdollisesti ihmisille haitalliseksi. Tässä Big Science-jaksossa perehdytään haitallisiin homeisiin, jota ilmestyy esimerkiksi ruokaan tai sitten muualle koteihin. Miten voi estää homeen kasvua? Entä miten vakavia oireita tai sairauksia voi saada hometta syömällä tai jopa pelkästään haistamalla? Tervetuloa mukaan kanavalle! Homeita kasvaa siis luonnossa kaikkialla, missä on kuollutta eloperäistä ainetta. Ihminen pystyy näkemään homeen paljaalla silmällä vain, jos siitä on muodostunut laaja yhdyskunta. Eli ne tutut jauhomaiset tai nukkamaiset peitteet, joita tosiaan voi nähdä ruuassa, eri materiaaleissa tai vaikka rakenteiden pinnoilla. Toisin kuin yksisoluiset bakteerit, homeet koostuvat monista soluista. Ja mikroskoopin alla ne näyttävät laihoilta sieniltä. Monissa homeissa runko koostuu juurisäikeistä, jotka tunkeutuvat siihen kasvualustaan tai ravintoon. Varresta, joka kohoaa kasvualustan yläpuolelle, ja itiöistä, jotka muodostuvat sitten varren päihin. Kasvualustan eli ravinnon lisäksi homeet tarvitsevat kosteutta. Jotkut homeet pystyvät käyttämään ilmassa olevaa kosteutta vedenlähteenä, mutta muut tarvitsevat yleensä vettä. Yksikään home ei kuitenkaan voi kasvaa hapettomassa tilassa, eli happea tarvitaan. Jännää on, että vaikka olosuhteet homeen kasvulle eivät olisi otolliset, home voi kuitenkin pysyä hengissä pitkiäkin aikoja odotellen niiden muuttumista suotuisiksi. Otolliset olosuhteet homeiden kasvulle syntyvät, kun tarjolla on kasvualusta, lämpöä, kosteutta ja tosiaan sitä happea. Mutta jotkut homelajit pystyvät kasvamaan jopa niinkin kylmässä kuin +2 celsiusasteessa. Home on vähän tämmöinen kaksijakoinen juttu. Toisaalta se kauhistuttaa, mutta sillä on tärkeä paikka luonnossa, sillä homeet ovat hajottajia, niin kuin sienet ylipäänsä. Ne erittävät entsyymejä, jotka hajottavat eloperäisiä molekyylejä, kuten tärkkelystä, selluloosaa ja ligniiniä, yksinkertaisemmiksi aineiksi ja samalla vapauttavat ravintoaineet takaisin luontoon. Homeet lisääntyy itiöiden avulla. Itiöitä on sekä mitoottisia että meijoottisia. Jotkin itiöt voivat leijua ilmassa erittäin pitkiä aikoja, ja lisäksi monet kestävät äärimmäisiä lämpötiloja ja painetta. Homeeseen, joka on ulkona, tulee harvemmin kiinnitettyä erityistä huomiota. Sen huomaa vasta sitten, kun se on ikään kuin väärässä paikassa, vaikkapa sisällä kodissa tai jossain varastossa. Elintarvikkeet, kuten vaikkapa hillot, voivat olla homeessa, vaikkei se näkyisi selkeästi pinnalle. Homeen saattaa tunnistaa vain kellarin tuoksusta tai mausta. Jos hometta on selkeästi tuotteen pinnalla, se on takuun varmasti myös levittäytynyt pintaa syvemmälle. Ja silloin se tarkoittaa, että sen tuottamia myrkyllisiä yhdisteitä voi olla koko sisällössä. Näin esim. Hillojen ja mehujen ja muiden osalta. Ja tämä on siis se syy, miksi pelkkä homeisen osan poistaminen ei välttämättä tee ruuasta syötävää. Homeilla on siis tällaisia tietynlaisia oksia ja juuria, jotka on kuin pieniä ohuita lankoja. Ja ne voivat ulottua hyvinkin syvälle siihen kasvualustaan tai siihen ruokaan. Ja tämän lisäksi homehtuneessa ruoassa voi olla myös näkymättömiä bakteereja kasvamassa tämän homeen mukana. Tätä aihetta selvitellessä löysin hyvän esimerkin homeisesta leivästä. Jos leivässä näkyy vain pienikin homepiste, niin sitä leipää ei voi syödä, ei pidä syödä, koska ne näkymättömät homerihmastot on jo levinneet läpi koko sen leivän. Samoin samassa pussissa olleet leivät pitää heittää pois, sillä homeitiöt leviävät sen suljetun pussin sisällä. Ennen kuin mennään siihen, että minkälaisia haittoja homeen nauttiminen tai homeelle altistuminen voi aiheuttaa, niin hyvä muistaa, että on myös sellaisia elintarvikkeita, joita erityisesti varoitetaan syömästä, jos niiden pinnalla on hometta. Näitä ovat jogurtti, pastakastikkeet, smetana, pehmeä juusto. Myöskin tosiaan homeiset hillot ja mehut pitää jättää syömättä ja juomatta, sillä yleensä se homemyrkky siellä on homekierroksen lisäksi päätynyt koko tuotteeseen ja silloin edes kuumennus tai prosessointi ei enää tuhoa näitä myrkkyjä. Homeisen ruoan syöminen voi aiheuttaa todella vakaviakin vaikutuksia ja sairauksia, etenkin jos altistuu tämmöiselle homemyrkylle pitkään. Joissakin tutkimuksissa homeiden on todettu mahdollisesti aiheuttavan jopa masennusta.
Käydään seuraavaksi läpi tunnetuimmat ja yleisimmät homelajit. Tosiaan noin 500 homesientä on tunnistettu mahdollisesti ihmisille haitallisiksi. 5 yleisimmän joukossa niistä on vain yksi poikkeus, joka voi olla haitallisen lisäksi myöskin hyödyllinen. Alternaria on yksi yleisimmistä homeista ja se on myös yleisin allergisten reaktioiden aiheuttaja. Alternarian pitoisuudet ovat korkeimmillaan kesällä, silloin kuivat tuulet voivat kantaa näitä itiöitä ulkoa sisätiloihin. Tutkimuksissa on todettu, että jopa 70% homeallergikoista reagoi ihotesteissä alternariaan. Rakennuksissa esiintyvät homeinfektiot ovat usein Aspergillus-tyyppiä, sillä sen itiöitä on sisätiloissa enemmän kuin ulkona. Aspergillus on yksi niistä homeista, jotka luokitellaan toksisiksi homeiksi. Ja ne tuottavat mykotoksiineja, jotka voivat aiheuttaa vakavia terveysongelmia ihmisille ja myöskin eläimille. Aspergillosi viittaa ryhmään Aspergillukseen liittyviä sairauksia, jotka vaikuttavat immuunijärjestelmältään heikentyneisiin ihmisiin tai sitten keuhkosairauksia sairastaviin ihmisiin. Cladosporium on yksi kestävimmistä homeista, joka voi kasvaa lähes missä tahansa lämpötilassa mukaan lukien kylmäsäilytys, ja sen on usein raportoitu myös pilaavan esimerkiksi lihaa. Sillä on vähemmän terveysvaikutuksia kuin jollakin muilla homeilla, mutta sen on todettu olevan merkittävä astmakohtausten laukaisija. Toisin kuin muut homeet, jotka ovat tummia väreiltään, mustia tai ruskeita, Penicillium tunnistetaan sinisistä, vihreistä ja keltaisista sävyistä. Se on saanut nimensä latinankielisestä sanasta sivellin, joka muistuttaa sen solujen ulkonäköä. Penicillium on toinen toksisten homeiden tyyppi, mutta sen mykotoksiinit on hyödynnetty hyödyllisesti penicillinin valmistuksessa. Tämä on tietysti yksi ensimmäistä antibiooteista ja edelleen käytössä laajalti. Stachybotruksen väri ja korkea toksisuus ovat antaneet sille yleisesti tunnetun nimen musta home. Stachybotrusta löytyy yleensä selluloosarikkaista materiaaleista, kuten paperista, puuvillasta ja puusta. Vaikka Stachybotrus kehittyy hitaasti, sitä pidetään eräänlaisena ensisijaisena homeena, sillä kun se alkaa tulla, niin se valtaa siinä kasvaessaan tai levitessään alaa muilta jo mahdollisesti esiintyviltä homeilta. Homeet siis voivat aiheuttaa todella vakavia sairauksia, kuten allergiset reaktiot, astma, aspergilloosi ja esimerkiksi tosiaan masennusta. Ja jo pelkästään näiden homeiden aiheuttamat allergiset sairaukset voivat olla itsessäänkin jo hyvin vakavia. Esimerkiksi homeen aiheuttama astma, allerginen sieni-sivuontelotulehdus nenässä tai keuhkoissa esiintyvä allerginen bronkopulmonaalinen aspergilloosi. Näiden lisäksi on myös olemassa sairaus nimeltään herkistynyt tai herkkä keuhkohuume. Tämä on harvinainen tila, joka ilmenee, kun altistuminen ilmassa oleville hiukkasille, kuten homesieni-itiöille, aiheuttaa helposti keuhkotulehduksen. Ja sen voi laukaista altistuminen allergiaa aiheuttavalle pölylle esim. Työssä. Näiden lisäksi home voi aiheuttaa myös kuoleman vakavia ongelmia ja sairauksia niille alttiille ihmisille. Joskus sienet, homeet saattavat aiheuttaa syviä, eli niin kutsuttuja systeemisiä sieni-infektioita. Sienten aiheuttama tällainen syvä tulehdus voi siis johtaa jopa kuolemaan. Onneksi sellaista kuitenkin tapahtuu tilastollisesti hyvin harvoin. Yleensä home ei myöskään aiheuta näitä systeemisiä infektioita terveille, vaan ainoastaan vaikeasti sairaille ihmisille, joilla on syvästi heikentynyt immuunijärjestelmä, esim. HIV- ja AIDS-potilailla tai immunosuppressiivista lääkitystä käyttävillä. Kuten sanottu, näitä homeita ja sieniä esiintyy joka paikassa, esimerkiksi ihmisen iholla ja limakalvoilla ilman, että ne ovat sen kummemmin mikään ongelma, mutta ne saattavat sitten aiheuttaa ongelmia esimerkiksi leikkausten tai sairaalahoidon yhteydessä, kun ne pääsevät muualle elimistöön. Tavallisimmat infektioita aiheuttavat sienet jaetaan hiiva- ja rihmasieni. Yleisiä syvien sieni-infektioiden eli systeemisten sieni-infektioiden aiheuttajia maailmassa ovat Candida, Aspergillus, Pneumocystis ja Cryptococcus-lajit. Suomessa Candida-lajit ovat merkittävimpiä systeemisten sieni-infektioiden aiheuttajia. Ja vaikka aiemmin todettiin, että yleensä terveet ovat näiltä vakavilta sieni-infektioilta turvassa, on olemassa muutama sienilaji, joka voi aiheuttaa infektioita myös aiemmin terveille ihmisille. Näitä todellisia patogeeneja ovat muun muassa Histoplasma capsulum ja Blastomydes dermatitis. Näitä esiintyy lämpimän ilmaston maissa.
Stachybotrys cartarum-home on yhdistetty jopa äkilliseen idiopaattiseen keuhkoverenvuotoon vauvoilla, muistinmenetyksiin tai letargiaan, mutta näiden välistä yhteystä ei ole vielä todistettu. Jos haluat lisätietoa letargiasta, voit lukea siitä lisää tämän videon kommenttikentästä. Erilaisia vaikutuksia ja vakaviakin haittoja homeesta on aika monenlaisia. Ja niitä tutkiessa ja lukiessa voi herätä semmoinen pieni, voisi sanoa, vainoharha tai semmoinen pelkotilakin siitä, että voiko nämä vaikuttaa mun omaan terveyteen. Hankalaksi näiden homesairauksien tutkimisen tai poissulkemisen tekee se, että homeelle ei kai käsittääkseni ole olemassa mitään verikoetta. Jotkut lääkärit voi tehdä esimerkiksi allergiatestejä mahdollisten homeallergioiden varalle, mutta kliinisesti todistettuja testejä, jotka vois määrittää, että milloin ja missä tietty homealtistuminen esimerkiksi on tapahtunut, niin sellaisia ei vaan ole. Lopuksi pitää vielä tietysti todeta, että eihän kaikki home ole tosiaan huonoa. On se oikea home, joka tekee juustosta juuston. On home, joka tekee viinistä hyvin herkullista. Home, joka auttaa lääkkeiden valmistuksessa, kuten mainittu. Hyvää hometta ilmestyy myös näihin eri tavoin kypsytettyihin erikoislihoihin, kuten esimerkiksi salamiin, tämmöisenä valkoisena kasvuna. Silloin tämä kyseinen hyvä home muodostaa suojan, joka esimerkiksi estää tämän tuotteen liian nopean kuivumisen ja estää myöskin sitten niiden pahojen homeiden kasvamisen tämän tuotteen pinnalla. Tiivistäen voisi sanoa vaikka näin, että jos sellaisen niin sanotun hyvän homeen rinnalle, päälle tai joukkoon ilmestyy toisenlaista erinäköistä hometta, niin silloin se todennäköisesti yleensä on haitallista. Eli jos vaikkapa sinihomejuustoon tulee pinnalle vähäkään vihreää tai mustaa hometta, pörröistä hometta, niin silloin se on pilalla. Tai jos se valkoinen tai harmaa home onkin jauhomaisuuden sijaan semmoista karvaista pörröistä, niin silloin sekin on todennäköisesti haitallista ja väärää hometta. Periaatteessa kaikkien haitallisten homeiden käsittelyä ja ihokosketusta pitäisi erityisesti välttää. Ja kuten tuossa niin kuin erilaisista niiden aiheuttamista sairauksista ja oireista voidaan päätellä, ei niitä kyllä kannata myöskään vetää niin sanotusti henkeen, eli haistella. Ja oikeastaan homeiset tällaiset tuotteet pitäisi aina hävittääkin niin, ettei se home pääse sitten leviämään sieltä hävityspaikastakaan eteenpäin. Ja tällä viittaan nyt tietysti, että jos heittää vaan roskikseen eikä muista viedä roskista, niin se saattaa sieltä levitä. Okei, tässä on ollut vähän monenlaista asiaa tietyistä homeista ja tietyistä näkökulmista siihen liittyen. Homeethan kuuluvat siis ihan luontaisesti ja tiiviisti osaksi meidän elämää, ja niitä on ihan oikeasti joka paikassa. Mutta mitä me voidaan siis tehdä niiden kasvun estämiseksi tai vähentämiseksi esimerkiksi kotona? Homeen kasvuun ruoassa ja muuallakin vaikuttaa ilmanvaihto, eli pääseekö ilma vaihtumaan. On se lämpötila, tarvitaan lämmintä, on se kosteus, tarvitaan kosteutta, ja joskus myös tietyt pakkausmateriaalit tai pakkaustavat voivat ikään kuin edesauttaa homeiden kasvua. Ruokahävikkiä voi vähentää käyttämällä ilmatiiviitä säilytysastioita. Pidetään keittiö ja jääkaappi puhtaina ja sitten harrastetaan semmoista niin sanottua tuotteen mukaista säilytystä ylipäänsäkin. Tärkeää on myös muistaa puhdistaa jääkaapin ja muiden kompressorilaitteiden vedenkeräysastiat ja kondensaatiokelat säännöllisesti, kun niissä saattaa sitä hometta sitten päästä syntymään. Ja laajemmin ajatellen homet pystytään kodeissa ainakin vähintään pitämään kurissa, jos ylimääräinen jatkuva kosteus pidetään poissa rakenteesta tai huoneilmasta. Ja tämä kattaa tietysti sekä sisältä että ulkoa tulevan kosteuden. Laitan tämän videon alle vielä muutaman lisävinkin siitä, että miten voi koettaa pitää homeet kurissa kotona ja ehkäistä niiden kasvua. Kannattaa lukea tuosta videon alta. Ja sitten kommentoi, mitä ajatuksia home ja mitä tuntemuksia home sussa herättää. Mitä ajattelet homekeskustelusta ja mitä kokemuksia sulla mahdollisesti on. Niistäkin olisi oikein kiva kuulla, joten kommentoi tuohon videon alle. Klikkaa myös peukkua, jos tykkäät tämän tyyppisistä aiheista ja koet, että haluat ehkä nähdä tulevaisuudessa lisääkin tämän tyyppisesti käsiteltyjä tällaisia aiheita täällä Vic Science-kanavalla. Kiitos katsomisesta ja nähdään seuraavassa videossa. Moikka!